Hyvää ja tervetuloa minunkin puolestani tähän tilaisuuteen, aika ison asian äärellä ollaan. Ja tota, oikeastaan, niin kun tässä käytiin kukin läpi vähän sitä, että mikä se oma kosketuspinta Doha Agenda 2030-prosessiin on, niin, niin, niin täytyy sanoa, että, että itse olin silloin, kun sitä sitoumusta valmisteltiin, niin myöskin tuon valtioneuvoston kanslian kautta, niin, niin, eri kansainvälisissä yhteyksissä tavallaan miettimässä sitä kysymystä, että, että, miten sitä muutosta tehdään. Sehän se kysymys vähän on, että, että missä tässäkin viitattiin esittelyissä, että, että on tavallaan niin kuin siiloja tai asiat jää jalkoihin tai muuta, niin, niin silloin tavallaan se sen kääntöpuoli on se kysymys, että no miten se muutos sitten oikeasti tässä aikataulussa tehdään ja, ja tota tietysti se iso oivallus jotenkin mulle silloin oli siitä, että, että on niin kuin sitoumus, jonka me kaikki olemme tehneet ja Tämä ei ole jotain, joka on tavallaan niin kuin sen normaalin tekemisen niin kuin lisäelementti. Tämä ei ole jotain semmoista, joka on tavallaan niin kuin ylimääräinen palikka, joka sitten aina mietitään, että no se Agenda 2030-palikka, nyt kun on saatu nämä muut asiat hoidettua, niin voisiko sitä jotenkin ottaa huomioon. Vaan se on tavallaan kaikkien asioiden ytimessä. Puhutaan sitten, niin kuin hallitusohjelmista tai, tai puhutaan sitten tota kaupunkien strategioista tai muiden organisaatioiden strategioista tai puhutaan vaikka opetussuunnitelman perusteista, niin sehän on asia, joka niin kuin ajattelutapana, kun siellä lähdetään siitä ihmiskuvasta, niin itse asiassa läpäisee koko sen ajattelun, mikä, mikä esimerkiksi noissa uusissa opetussuunnitelman perusteissa pohjana on. Ää, mä olen lukenut, että se oli vuosi 1862 ja Lontoon maailmannäyttely, kun semmoinen henkilö kuin Alexander Parks niin ensimmäisen kerran esitteli merkittävän innovaation joka vastasi kahteen ongelmaan ihan ainutlaatuisella tavalla. Hän oli luonut jotain, joka oli hyvin kestävää. Ja sen lisäksi hän oli luonut jotain, joka oli hyvin muovautuvaa, hyvin niin kuin muovattavissa olevaa. Ja se oli niin kuin suuri innovaatio ja, ja silloin niin kuin lähti liikkeelle tavallaan niin kuin sitten jatkoinnovaatiotyöt, joiden tarkoitus oli se, että kyettiin korvaamaan aikaisemmin niin kuin joko äärimmäisen kalliita kestäviä ää, aineita tai sitten oikeasti synnyttämään niin kuin jotain sellaista uutta, joka, joka niin kuin kesti aikaa. Oikeastaan niin kuin läpimurtonsa isossa mielessä toi hänen innovaationsa teki vasta toisen maailmansodan jälkeen kuopittiin käyttämään niin kuin öljypohjaisuutta sen, sen aineen valmistamisessa, eli kyseessä hän on muovi. Ja, ja tota, Sitä kautta me kaikki tiedetään, mikä se kehitys sen jälkeen on ollut. Ja me on päädytty siihen ehkä niin kuin ihmiselle aika yleiseenkin tilanteeseen, että kun me ratkaistaan ongelmia, tässä tapauksessa kestävyyden ongelmia, niin me itse asiassa synnytetään samalla niin kuin uusia ongelmia. Ja me kaikki tiedetään ne kilometrien muovilautat tuolla valtamerissä, jotka, jotka tota, aiheuttaa äärimmäistä tuhoa. Uh, niille ekosysteemeille, missä ne ajelehtii. Ja tavallaan tästä tullaan niin kuin siihen kysymykseen, joka on se, kai ainakin Einsteinin suuhun laitettu sanonta siitä, että niin kuin tavallaan se sama ajattelu, joka synnytti tämän päivän ongelmat, niin ei kykene niitä ratkaisemaan. Eli tavallaan se kysymys siitä, että me tarvitaan tietyllä tavalla niin kuin uudenlaista ajattelua myöskin, jotta me saadaan näitä isoja, Agenda 2030 tavoitteita toteutumaan. Ja sen uudenlaisen ajattelun osalta oikeastaan on niin kaksi asiaa, jotka itse koen, että on ihan keskeisiä. Toinen, toinen niistä on se, että meidän on kyettävä yhdistämään sellaisia asioita, jotka ehkä tänä päivänä näyttää yhteensovittamattomilta. Me kaikki niin kuin puhutaan tänä päivänä sujuvasti käsiteparilla kestävä kehitys. Mutta silloin kun se termi ensimmäistä kertaa lanseerattiin, niin ne kaksi käsitettä nähtiin täysin yhteensovittamattomana. Ja tarvittiin tavallaan niin kuin hyvin pitkällinen keskustelu ennen kuin ymmärrettiin, että nämä kaksi asiaa on niin kuin sittenkin ihmisen toiminnassa mahdollista yhteensovittaa. Ja vähän samanlaisia asioita me tarvitaan nyt myöskin, että me kyetään niin kuin löytämään, saattamaan yhteen sellaiset asiat, joita, jotka aikaisemmin on tuntunut ajatuksellisesti mahdottomilta. Ja toinen asia on se, että jos katsoo niitä, ja mikä on niin kuin Agenda 2030 tavoitteille hyvin ominaista, on se, että ne on kaikki sidoksissa keskenään. Et siellä ei ole tavallaan niinku asiaa, että voi niinku ratkaista yhden ongelman ja, ja, ja tota sitten niinku muut ongelmat jäisi ratkaisematta, Va vaan tavallaan niinku meidän täytyy edetä niissä kaikissa, jotta me oikeasti päästään eteenpäin. Ja tässä me tullaan sitten tähän kysymykseen siitä, miten me niin esimerkiksi toimitaan että, että niin kuin, miten me rikotaan niitä siiloja, miten me päästään pois siitä polkuriippuvuudesta, jonka voima on niin tosi, tosi vahva. Ja, ja tästä tullaan tietysti myöskin niin kuin sitten koulujen osalta esimerkiksi siihen kysymykseen, että, että miten koulut itse toimii. Ää, agenda 2030 osalta voi ajatella, että, että niin kuin koulujen toimintaa siinä on niin kuin monenlaisia sitoumuksia olemassa. Siinä on tietysti sitoumus siitä, että mikä se ajattelutapa on, se kasvattaminen kestävään kehitykseen, globaalikasvatukseen, ihmisoikeuksiin ja niin edelleen. Mutta sitten voidaan ajatella myöskin, että mikä on se toimintatapa, jolla se koulu toimii. Että on niin kuin mahdoton ajatella, että me opetetaan yhtä ja toimitaan toisin, vaan silloin sen toimintatavan täytyy olla linjassa sen opetettava sisällön kanssa, koska mä voin vakuuttaa, että jos ne kaksi asiaa on ristiriidassa, niin se toimintatapa on se, jonka viesti on vahvempi. Ja sen takia tämä niin kuin koko ajan haastaa sitä, miten sen ajattelun ja teon niin kuin yhdenmitallisuus kyetään hyvin toteuttamaan. Mutta lämpimästi näillä sanoilla tervetuloa ja hienoa, että olette kaikki täällä. Ja, ja, ja tosiaan, niin kuin tuossa todettiin, niin, niin, niin toivottavasti tästä verkostosta ja tästä työstä voi tulla sellainen asia, joka, joka pitää huolen siitä, että me koetaan niin yhdessä niitä siiloja purkamaan, verkottumaan ja sitä kautta lisäämään sitä vaikuttavuutta ja päästään siihen 2030 mennessä. Maali, tervetuloa!